lämmin kiitos kutsusta tänne ja lämpimät onnittelut tästä 10 kymmenenvuotis taipaleesta. Ja tuota, tämä puheenaihe on rohkeus ja tämä puheenviesti on, että ihminen pystyy ihan mihin vaan. Se on näin, että kaikissa ihmisissä asuu rohkeus. Mä oon pari tarinaa kertoa, mikä, mikä on kolahtanut sillä, kun näin kuullut, niin toinen tämmöinen kuin John Skerjanek. Niin Coloradossa Amerikassa asuu ja oli sähkömies ja keski-ikäinen sähkömies ei koskaan elämässä se ei ollut tehnyt mitään semmoista niin rohkia tai mitään, että elänyt hyvin tavallista, tavallista tavalla elämää. Niin nyt se oli yksi ilta, niin se oli park se, se, oli iso pikapiauto, niin se oli parkkeerannut sen tien laitaa, ja siinä istuskeli ja mietti niinku syntyjä syviä, niin se, se, oli, se, oli, vuoristossa, niin se vietti se tie sillä niinku alaspäin, niin se katsoi, että auto tulee kovaa vauhtia, niin se sattui katsomaan sitä, näin. niin huomasi, että siinä autossa oli kaksi naista, toinen oli kuskina ja toinen se vänkerin paikalla. Ja se, joka oli se paikalla, ja se käsillä ja se näki, että se kiljuu siinä. Niin se samaa tien että niillä on mennyt jarrut siitä autosta. Niin se pani se pikkapin käyttiä ja lähti ajamaan Sillä meni puolitoista kilometriä, että se saisin kiinni. Ja se tiesi, että jonkun matkaa sen eteenpäin, siellä on sellainen jyrkkä mutka, että jos se sitä ennen ei niitä pelastaa, niin ne lentää sinne. Ja samalla tiesi sen, että jos hän itse ei, ei tehdä sitä, mikä sille tullut mieleen, että mitä se tekee, niin, niin hän, hän, myös niin niin menee sen samalla mukana. Niin se kiihytti sen auton ohi, meni, meni, meni sen auton niin eteen ja sitten jarrutti sillä vähän, että otti niin kuin peräällä kiinni sen ja sitten jarrutti sillä ja sai just ennen sitä, sitä mutkaa sen pysäytettäessä sen auton. Ja vasta silloin kun ne naiset tuli sitä kiittämään, niin vasta silloin se niin tajusi, että mitä siinä ylipäätänsä tapahtui ja mitä se teki. Että kun tuli semmoinen hetki, ja näitä, näitä, on, näitä on paljon tämmöisiä vastaavia tarinoita, niin kaikissa ihmisissä se rohkeus on. Ja se tulee sieltä esiin silloin, kun se, se tarve sille on. Toinen tarina oli perhe, jossa oli neljä lasta, ja ne muutti asumaan joerantaa. Nyt kävi näin, että se oli se, oli tota se äiti ja ne neljä lasta, nuo ne ne pienen lapset, pieni oli vauva, sitten oli mini tyttö, niin Minniä nimi, niin se oli, se oli niin kuin vajaa kaksivuotias, ja sitten oli, oli kaksi muuta, jotka oli niin kuin pikkusen vanhempia. Niin, niin, se oli niiden lasten kanssa siinä pihalla, ja sitten se pienimmällä siellä vauvalla niin tuli, tuli vaivanvaihto, vaihto eteen, niin ettei, niin sä ajattelet, että kyllä nyt sä tässä pihalla, tai käy nopeasti tuossa sisällä, niin käy, käy se vaiva vaihtaa, niin meni se sisään mahdollisimman nopeasti vaihto sen vaivaa, tuli takaisin se pihalle ja laski siinä näitä, että yksi puuttuu. Se vai kaksi tyttö, että se puuttuu siitä, niin se katsoi sen joelle ja näki, että se, se oli lillumassa joelle jo eteenpäin. Se oli käynyt sillä äitillä vielä näin. Ihan muutamia päivää aikaisemmin se oli kaatunut ja se oli murtanut omaa vasemaa, vasemman tuota olkapää. Se oli se käsi, käy, vasen käsi käytännössä käyttökelevoton. Eikä osannut uija. Se juoksi sinne, kävi hakemassa lapsen, eikä sillä itsellä ollut mitään hajua, mitä ei ihmisessä sen pystyy tehdä, mutta se kävi hakemaan sen lapsen sen rantaa, ja vasta sitten, sitten niin hoksasi sitä, että mitä se on niin kuin, tapahtunut. Mutta näin se on, kaikissa ihmisissä on se rohkeus. Nyt sitten, mitä se rohkeus niin ylipäätänsä on? Niin, se on? Se on, on tällä niin tutkittu, että kun ihminen ymmärtää, että hän pystyy ihan mihin vaan, niin silloin ihminen voi tietoisesti olla rohkea kaikissa tilanteissa, ja se, mikä se rohkeuteen, rohkeuteen, se on itse asiassa, että rohkeus on vastakohta, kun on pelko. Ja meidän mielessä pelko ja negatiivinen ajattelu, niin ne, ne, ne vaikuttaa niin kuin ne aivokemiat ja muut, niin ne vaikuttaa ihan samalla lailla. Nyt se keskustelu, mitä me käydään omassa mielessä itsemme kanssa, niin sillä on kaikkein eniten vaikutusta siihen, siihen että minkälainen meidän, meidän niin kuin rohkeus on. Se on niin tärkeää, että puhuu itselle nätisti omassa mielessä. Ja minkä takia tämä on meille ihmisille haaste, että me, me joudutaan tämmöiseen niin keskittyä, niin sillä on ihan biologinen sellainen tutkittu syy. Nimittäin tutkitusti 85 prosenttia meidän ajatuksista on negatiivisia. Ja se johtuu siitä, että evoluution varrella meidän esi kun ne on siellä kivikaulalla elänyt, niin pelko on ollut se syy, millä ne on selvinnyt. Että kun ne on mennyt siellä näin, kuin dinosaurus jossain, kun varjokin näkyy, ne täysillä joksi karkuu ja tälleen, niin se pelko on ollut se, mikä on niin auttanut siihen, että ne on selvinnyt. Nyt no, tänä päivänä ei tällä tarvitse enää kenenkään pelätä mitään, että syö elävältä ja niin edespäin. Sosiaaliturva pitää huolella ja kaikki näin. Niin sä ei enää sitä tavallaan mitään pelätä, mutta kun se, on, se biologinen tausta on siellä, niin se, se, vaatii meiltä sen, että me sen verran niin joka päivä itse tsempataan, että, että, pietää se tietoisesti siellä, niin positiivisen puolella ne ajatukset. Ja tämä, että pystyykö ihminen omia ajatuksia muokkaamaan, niin pystyy. Ja siihen liittyen haluan kertoa yhä yksi niin konkreettinen tarina, mikä tämä havainnollistaa. Nimittäin Muhammad Ali, tämä nyrkkeilijä. Se oli 22-vuotias, kun se viimein sai, ha sai, haastettua se Sonny Listonin, joka oli silloin aivan ylivoimainen nyrkkeily maailmanmestari. niin se sai haastettua sen, että se otti sen haast haasteen niin vastaan. Ja se sovittiin, se oli 25. Päivä helmikuuta 1964 Miami Beachillä, niin ne sopii, että se ottelu silloin. No nyt te kun media tuli haastattelemaan sitä Muhammad Alia, niin se oli paljon pienempi kokonee, mutta se oli aika iso, suuri suine, niin sanotusti. Ja se huusi täysin koko ajan, että I am the greatest, I am the greatest, I am handsome ja niin edespäin. Jos katsotte joskus YouTubesta näitä videoita, niin se, se huutaa sillä, että se katsoo sillä, että onko tuo niinku, ihan niinku täys, täys päästäkään tuo kaveri. Se huutaa niin paljon koko ajan toista, I am the greatest. Okei. Koko maailma nauro, media nauro, ja kuinka paljon ihmiset usko, että se voi sen ottelu voittaa, näkyy muun muassa siinä, että vedonluennessa kerroin sille Muhammed Alille oli seitsemän ja sille Sonny Listonille yksi. Eli käytännössä kukaan ei uskonut, että se voisi se ottelu voittaa. Nyt siinä ottelussa, niin sä meni näin, että ensimmäisessä kolme erää, niin se, siinä ei oikein tapahtunut mitään, että se vaan niinku pomppi siinä niin kehässä. Neljännessä erässä se, se rupesi pääsemään vauhtia. Sä löysit Listoni niin sillä, että sillä, sillä aukesi niinku jonkun verran. Niin nyt kun se oli se erätauko, niin ne rupesivat lääkärit paikkaamaan se Sonny listonista sitä, sitä silmäkulumaa. Niin ne käytti sinne semmoista jotakin happoa tai semmoista, mikä tavallaan se veren, verentulo niin Mutta se lääkäri samalla säällä sitä ainetta niin, että sitä lenti sen Listonin niin hanskoi. Nyt kun se tuli se takaa kehään, kun se rupesi, rupesi niin löystää Muhammad Alien niin naamalle, niin sitä ainetta meni sen silmään, niin vienessä erässä se ei käytännössä nähnyt mitään. Ja se, se Muhammad Ali yritti sille, sanoa sille omalle valmentajalle, että, että stoppaa tämä ottelu, että hän ei näe mitään. Mut se se, se valmentaja sanoi, että ei, ei tehdä, että jatka vaan. Niin erässä se sai sen näön niin taas kunnolla takaisin, ja seitsemännessä erässä se tyrmäsi sen. Ja se Muhammad Ali, tämä oli yksi, mitä se kanssa huusi sillä, että ennen kahdeksatta erää mun tyrmännyt sut. No nyt Mikä tässä on se pointti? Se Muhammad Ali sanoi jälkeenpäin, mun oli pakko sanoa uudestaan ja uudestaan, että I am the greatest, koska mua pelotti niin törkeästi se ottelu, että mä olisin uskaltanut sinne edes mennä. Niin se että oli pakko sillä koko ajan sukkeesta, että I'm the greatest, I am the greatest, koska se itse ei niin paljon. Niin se itse sukkeistui sitä omaa mieltä, että se pystyi se ylipäätänsä tehdä. Okei, toinen tarina niin tähän liittyen, että miten niin omaa mielen valamentamiseen, niin Aleksanteri Suuri, eli syntyi vuonna 356 ennen ajalakua, niin se Aleksanteri Suuren elämän tärkein käännekohta oli, kun se oli 14-vuotias, niin se sai henkilökohtaiseksi opettajakseen Aristoteelekseen, eli tämän filosofi. Okei, Aristoteles oli aikalainen melkoinen mielen mestari ja ymmärsi aika paljon niin kuin, niin kuin ihmisyydestä. ja se opetti tälle Aleksanteri Suurelle tämän kuuluisan salaisuuden. Siitä on kirjoitettu paljon kirjoja, muun muassa kuuluisin niistä ehkä tämä Ronda Byrnen, se kirja The Secret. Ja siitä on tehty myös leffasta samasta aiheesta. Niin se, mitä ne kertoo siinä, että se on sellainen harvojen ihmisten valittu joukko, jotka tietää sen salaisuuden, ja ne saa elämässä kaikki, mitä ne haluaa. Aikanaan mä, mä niin paljon kiinnosti, niin mä luin, luin, käy, luin kaikki kirjat, mitä tuosta aiheesta on kirjoitettu. Niin se salaisuus on se, että kun meillä ihmisellä on kaksi mieltä, meillä on tietoinen mieli ja alitajunta, ja nyt se on se alitajunta, joka meitä ohjaa koko ajan sillä niin kuin alitajuisesti eri tilanteissa. Niin me voidaan sitä alitajuntaa konfata meidän tietoisella mielellä, ja se tapahtuu aistien kautta. Että tietoisesta mielestä alitajuntaan saa siirrettyä tietoa vain niin, että joko puhu niitä ääneen, eli menee kuuloaistin kautta, jos kirjoittaa ne paperille, ne niin menee näköaistin kautta, tai käyttää muita aisteja. Niitä opetti tälle Aleksanteri suurelle tämän, ja teki sen kanssa sellaiset rutiinit, miten se, miten se ihan päivittäin, niin miten se... Omat unelmat niin kirjas ja miten se rakensi itselleen sen spiritin, että se on niin kuin, voittamaton. Se ei pelännyt mitään, että se on täysin voittamaton. 18-vuotena Aleksanteri Suuri johti jo niitä sotajoukkoja, ja 32-vuotena, jolloin se kuoli, niin se oli vallannut melkein koko silloisen Mutta tämä, että me pystytään rakentamaan omaa mieltä rohkeammaksi ja uskomaan sillä, sillä niin niin asioilla enemmän. Nyt vielä, tää, tähän liittyy niin vahvasti tämä epäonnistumisen pelko. Niin se, että epäonnistumisia niitä ei koskaan kannata pelätä. Muistetaan että on niin hyvä, että Albert Einstein yli 2000 kertaa epäonnistui ennen kuin sen suhteellisuusteoria löytyi. Thomas Edison yli 10 000 kertaa epäonnistui ennen kuin se löysi sen kaavan, miten ne sai sen, sen lampun palaamaan. Vai vastaavanlaisia, no tämä muuten se Thomas Edison, kun se, se oli tehnyt, niitä oli jo tuhansia testejä se oli tehnyt niin sen tiesi media, että se Thomas Edison suunnittelee tämmöistä, koska se oli silloin jo aika kuuluisa keksiä. Niin toimittaja tuli tekemään sitä juttua ja sitten kysyi siltä, että, että, tuota, että, mitä tämä etenee, niin se näytti niitä kaikkia protoja, mitä se oli tehnyt ja kertoi, että tuhansia kertoja on, on, on niin kuin testattu, mutta ei ole toiminut. Niin, niin se toimittaja, tuli, että eihän se ole mitään järkeä tässä sun hommassa, että eikö sä usko, että se ei toimi, koska ei, ei kukaan ollut silloin sähkölamppua vielä keksinyt niin ennen sitä. Niin, niin tässä tämä sanotaan Thomas Edison, että nuori mies, te ette ymmärrä, olen vain löytänyt tuhansia keinoja, jotka ei toimi, mutta kun mä jatkan tästä, se oikea keino on siellä jossain ja mä tuun sen löytämään. Niin sillä että ei periksi antaa sillä, että jatkaa vaan niin loppuun saakka. Tämä on muuten vielä, jos ajattelee kamppailulajeja, niin se on tutkittu kamppailulajeissa, että kun, kun, on siellä kehässä, niin ne taistelijat, jotka ottaa koko ajan askeleita eteenpäin, eli kun ne siinä taistelun kuluessa, jotka menee, ottaa koko ajan niin askeleita eteenpäin, niin ne voittaa keskimäärin enemmän kuin ne, jotka perääntyy taaksepäin niin käytännössä on ihan samaa, minkälainen sumu on eessä. Ihan samaa, miltä tuntuu ja näytti, niin aina vaan yksi askel kerralla eteenpäin. Ja tärkeää on sanoa itselle sen, että mä pystyn mihin vaan, joka vaikuttaa siihen, että tulee se tarvittava rohkeus, että tohtii mennä. Nyt sitten rohkaisemisesta. Tämä on sillä, että kaikki ihmiset tarvitsevat rohkaisua ja suuretkin ihmiset tarvitsevat rohkaisua. Täälläkin täällä on paikalla Suomen parhaisin kulvia johtajia, niin Tekin tarvitsette rohkaisua ja se, että miksi te olette sillä paikalla, niin te olette siksi, että te rohkaisette muita. Se on, se on se johtajan tehtävä, koko ajan vaan rohkaista, uskoa ihmisistä. Se on näin, että kun me kiivetään elämässä sitä portaata ylöspäin, nyt on joku työntekijä, niin se on, se on portaalla niin kuin alemmalla tasolla kuin missä, missä tuota, te tällä hetkellä olette. Niin, nyt kun te olette jo sen, se, se, ole, se ei ole aina helppoa tämä elämä. Niin kuin, sillä, niin, kun te olette kävelleet jo ne niin portaat ylös niin sen pystyy näkemään sen toisen puolesta, että täitä tänne vaan, anna mennä vaan, että kaikki menee hyvin, että kyllä sä sitä pääset, kyllä sä sen pystyt tähän ja niin edespäin. Niin se, semmoista rohkaisua, se on, se on, se on, koko ajan se johtajan työ, niin. Elon Musk, joka on tämä, tämä kauan ehkä kuuluisi yrittäjäikoni, eli sensi se perusti Paypalin, eli myi sen, sen jälkeen Teslan, Space, SpaceX ja myös tämä Solar City, niin tällä Elon Muskilla, sillä on yksi semmoinen kohta se elämässä, mistä ei paljon puuta, mutta Tämä on jäätävän mielenkiintoinen. tai vuonna 2008 tuli tämä finanssikriisi, ja sillä lähti rahoituspohjaa pois sekä Teslasta että SpaceXstä, ja samalla se SolarCity oli vielä vaikeuksissa, kun pankki muutti niitä rahoitusehtoja niille, kun ne myystää semmoisella malle, että ne liisaa ne aurinkopaneelit. Niin pankki rupesi muuttaa, ehtoja, niin ne kaikki firmat oli myös nurin. Nyt vielä kauan päälle se oli henkilökohtaisessa elämässä ongelmia. Nyt se oli käyttänyt omaa rahaa omaa rahaa siis niin paljon, jon siihen Tesla ja SpaceXaa, että sillä rupesi omatkin rahat niin loppumaan, mitä se oli aikaisemmin saanut, ja siellä paloi neljä miljoonaa joka kuukausi omaa rahaa. Se oli niin jäätävässä paineessa, siinä puristuksessa siinä hommassa, niin se ystävä yritti vähän piristää, että hei, lähdetäänkö mä Lontossa mutka, että se järjestää sinne kaikkia mukavaa ohjelmaa tälleen. Ei mitään, se lähti se, se ystävän kanssa nyt sen päivän aikana siinä, ne kävi tutustumassa jokin tehtaaseen ja niin edespäin, niin sitä ei sitä päiväajan ohjelmasta yhtään mitään, kun se maha oli niin törkein kipeä, että se voi keskittyä mihinkään. Niin, niin, nyt sitten illalla meni pari ja siinä ehkä ot, otti ensin muutama näin, niin, niin siellä sattui olemaan semmoinen 22-vuotias näytte, nä, näyttelijä tämä näyttelijätar, kaunotar, talula, relay. Se ei tuntenut yhtään, että kukaan se Elon Musk on, mutta se katsoo, että on niin huonossa hapeessa tuo kaveri tuossa, että että hän, on yrittää mennä niin piristää. Okei, se talulla meni, meni sen luo ja lähti, kuka sä oot, ja ei, vaikka se kertoi Ilon Maskin, ei se sitä tuntenut. Ja rupesi kyselemään, ja sitten pikkuhiljaa se, niin sitten ne rupesi ystävystyä, ja se rupesi kertoa sitten niin purkaa omaa sydäntä, ja ne sai semmoisen niin keskustelun yhteyden. Niin, tämä on muuten humori, kun siinä, aika alussa siinä keskustelussa, niin se Ilon Mask kysyi siltä, että, että saako näyttää sulle mun rakettia? <coughs> Se tiennyt, ei se tiennyt, että sillä oli että ei laskenut housuja, vaan otti se kännykä ja pani videon päälle ja nä näytti se SpaceX ja se, se, oma raketti. Okei, mutta nämä rakastu ja tämä talulla rileiläti lähti suoraan sen mukaan. Ja se joka päivä aamusta iltaa sillä, että sä pystyt siihen, se menee ne hommat hyvin, tsemppaa sitä koko ajan. Ja jos sitä ei olisi tullut, sitä talulla rileitä silloin tähän Elon Muskin elämään, niin todennäköisesti sekä Tesla että SpaceX, ne olisi molemmat tuota, kuovattuja startuppeja. Toinen tarina. Tästä tämä, tämä on niin konkreettinen, konkreettinen tarina, kun oli nimittäin Am Amsterdamissa alkamassa konsertti. Ja se oli semmoinen pianisti Maria Pires. Ja nyt se, se oli Amsterdami, se, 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 oli ihan valtavasti ihmisiä siellä näin. Ja nyt menee ne kaikki soittajat, menee se paikalle. Mozartin sinfonia, Mozartin sinfonia oli soittamassa. Niin siinä alussa, kun se kapellimestari aloitti sen, pisti sen niin kuin, tavallaan sen, sen homman käyntiin, niin se meni ihan sokkiin, se Maria Pires, se pianisti. Se nimittäin huomasi, että hän on reinannut väärän kappaleen. Yksi minuutti siitä aloituksesta, alkaa se piano-osuus siitä, siitä sinfoniasta, niin nyt kun se meni se ihan sokkiin, niin se kapelimestari ihan raus juttelee, se, se säästää siinä näin ja ihan raus juttelee sille. Ja se kapelimestari tiesi, että se on joskus aikaisemmin, joskus aikaisemmin kauan sitten, se on soittanut sen kappaleen. Ja se rupeaa vaan pulttaa siinä täysin, että sä pystyt siihen, sä pystyt siihen. pulttaa sille, niin se rohkaistuu siinä näin ja lähtee yrittää. Ja jatkaa, jatkaa. Se oli kymmenen minuuttia se konsertti. Ei virheen virhettä jos olette joskus katsoa, man kai YouTubeen Maria Pires, siinä näkyy se, se, on, se on videolla se, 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 koko homma. Tämä me tarvitaan rohkaisua erilaisiin tilanteisiin. Oista pak vaikka kertoa oli tuota, tutkittiin luonnossa, että miten toimii lintupariskunta. Niin sehän menee näin, että sen emon tehtävä on olla sinne pesää ympärillä ja vartio, että kukka ei sinne pesää. Ja sitten taas se uroksen tehtävä on lentää niin ulkopuolella ja käy hakemassa matoja ja käy hakemassa ruokaa ja tuosta sinne. No nyt, kun se urosko se käy hakkeen, se nyt löytää kun sieltä sieltä, se tuo takaisin pesään, niin se mitä se tapahtuu, niin se ojentaa se sille, sille tota, emolle. Ja se emo pilkkoo se heti tosi näppärästi pilkkoo sen palasiksi ja jakaa tasaisesti kaikille niille, niille, tuota, niille, niille, poikasille. Sitten se syö itse palasen ja sitten se antaa sille, sille urokselle kanssa palasen. Ja mitä sielläkin tapahtuu? Se ottaa sellaisen tietynlaisen on muutaman kerran, chirp, chirp, se se flirttaa ja huippufiiliksen lähtee taas hakkeen se hakkeen <coughs> lisää syötä. <coughs> puolisoilla on todella suuri merkitys meidän elämää. T <coughs> tiivistettynä, että rohkeasti kohti isoja unelmia, missään tilanteessa koskaan ei saa antaa periksi. Ja aivan samaa miltä tuntui, aivan samaa miltä näytti, niin sanoa itselle, että mä pystyn mihin vaan. Koska se on totuus. Lämmin kiitos.